Ford Connect matalalattia muutostyön yhteydessä poistuu auton alkuperäiset takapenkit ja tilalle on saatavana hyvin vähän tilaa vievät CarSport kääntöistuimet. Erittäin helppokäyttöiset ja muuntuu nopeasti erilaiseen käyttöön. Connectin ramppi on myös loiva ja helppo työntää pyörätuoliasiakas kyytiin. Kevyt käyttää ja mahtuu myös lattian tasalle, jättäen hyvän jalkatilan silloin, kun kääntöistuimet ovat matkustuskäytössä. Ja sitten pyörätuoli kiinnitetään neljästä kohtaa. Ensimmäisenä tämä etupää kiinnitetään tukeviin paikkoihin runkoihin, tietysti molemmilta puolilta, jonka jälkeen matkustaja työnnetään turvallisesti sisään. Katkaisija laitetaan siihen asentoon, että vyöt kiristyy ja lukittuu automaattisesti, kun tulee paikalle. Ja sitten tietysti myös turvavyöt pitää olla pyörätuolilla takaosassa. Edelleen runko on kiinni molemmin puolin. Sitten loppukiristys, jolloin lukitaan pyörätuoli lopullisesti. Sen jälkeen henkilölle laitetaan tietysti 3-piste turvavyö, joka takaa turvallisen matkustamisen.